Antti, hyvää syntymäpäivää sulle. Miltä susta nyt tuntuu? Tässä niin kuin todennäköisesti, en mä tiedä, vanhimpana henkilönä tässä pöydässä. Ehkä. Joo. Paljonko täytettiin? 29. No. Score. Niin vanhana ja niin kuin elämää näkeneenä voi teille. Näkeneenä. Kokeneena. En kokeena, mä oon vieressä vaan kattonut elämää. Ja nuorille tulevaisuuden lupauksille sanoo. Näkee sen innon teidän silmissä, sydämessä. Miten se kulkee teidän elimistön läpi. Hyvä. Ja mä saatan ruveta itkemään kohta. Arvostan tätä kaikkea. Mulla on kysytty useamman kertaan tänään viikonloppuna, että kaduttaako tää. Tällä hetkellä ei vielä. Kohta Jukkaa saattaa kaduttaa. Mä oon liikuttunut ja en tiedä onko mä onnellinen, mutta mä voin yrittää ainakin. Huonoin puhe ikinä.